Tyhjä maali.
Hukkesi heitti pörsä. Uudenkin pitää olla pidempi tauko, kun yleensä ettei olisi heti vai kuinka pitää. Asiassa olisi täysi lepo, niin siinä olisi paljon kauan. Kärkimies teki. Keskiarvoista paitaa katsotaan, on valkoiset sukat, ne on kaikki muu. Se voi olla, se oli silloin alkuun valkoisena. Siinä oli sellainen valkoisena, siksi se on pieni. Varmaan tähän matsia varten vaihdettiin väriä. Siniviivalla aikamoinen kiekon menetys. Pelaa varmaan. Mutta ekaks dominoimaan naaha. Mielellään näkisin sen naassa. Katsotaan paljon se sieltä aikaa. Kummasti se 8 vuoden tänkisessä pelas viime vuonna. Mm-hmm. Aika pian täytyy liikas pelata sen liikas. Hirveästi maaleja on tullut.
Kärki ja Hughes jo tehnyt. Punaiset johtaa 2-0 nähtävästi. Kunnarit kyllä maalit yksi. Nähtäväksi. Team Moses, siis silloin se ei tarvitsisi paljon mitään pinnoksia jokereen. Se on kumminkin niin paljon, mitä ei ole. Sitten ottaa se sopivaa ampasta. Valkoiset tuhlailee. Tuo kulma on ottaa tuon maailman. Ässi edelleen. Aikaa on. Kaikille peliaikaa. Kauhea ailahteleva viivua maassa. Ei uppoa. Bernardi pitää pystysä. Hei. Valvoiset saa maalia mistä? Hyvä syöttö. Hieno. Ruotsalainen. Ruotsalainen scores.